Metrosotkut ovat puhuttaneet Espoossa. Ihmetystä lisää Espoon sairaalaan kasvaneet kulut ja monien hankkeiden myöhästyminen. Ensi maanantaina valtuustossa käsitellään Espoon sairaalan lisälainojen takauksia. Epäilemättä keskustelu siirtyy myös metron puolelle. Espoon vihreät vaativat, että vastaisuudessa kaupungin yhtiöissä pöytäkirjat ovat lähtökohtaisesti julkisia. Kaupunkilaisten tulee saada ajantasainen tieto ja tilanne siitä, missä projektissa mennään. Saman tulee mielellään koskea myös projektin johtoa. Fiksut investoinnit ja niiden seuranta on tärkeää. Ensi maanantaina käsittelyssä on kuitenkin eräs valtuustomme kauaskantoisimpia päätöksiä, Espoon ilmasto-ohjelma. Tätä vihreät ovat vaatineet jo vuosia, ja paperissa näkyykin vahva vihreä kädenjälki ympäristölautakunnan puheenjohtaja Henna Partasen ja kestävä kehitysohjelmatyöryhmän Sirpa Hertelin ansiosta. Valitettavasti vain otettu lääke auttaa. Paperista ei ole hyötyä, jos se ei näy kaupungin toiminnassa. Seuraava askel paperin hyväksymisen jälkeen onkin varmistaa, että otamme sen huomioon käytännön toimissa koko Espoossa. Valtuuston kokousta pääsee tavanomaiseen tapaan seuraamaan livenä Espoon sivuilta. Toivotankin kaikille espoolaisille mukavaa elokuvailtaa.